No tänään ajetaan sinne Koillisviron erämaihin ja Villa Marikaan. Matkalla voidaan kuulostella ehkä vähän, jos pöllöjä sattuisi huutamaan siinä. Suurten metsien ja suurten soitten paikkeilla siinä. Siis huomennahan aurinko nousee 7.30, että pitäisikö meidän lähteä liikkeelle suunnilleen niillä paikkeilla. Tai vähän aikaisemminkin ehkä voisi jotain varpuspilleja kuulla tuossa matkalla tuonne Vasknarvoa täältä olajalta. Mikä saa sut tulemaan kovalla talvipakkasellakin tänne? Pääsee pois tietokoneen äärestä istumasta. Ulkona on mukava liikkua luonnossa. Hauskaa ja täällä voi aina löytää. Estissä nyt varsinkin löytää aina jotakin. No niin, mitäs meillä on täällä? On tämmönen ihan jäinen kakka kasa täällä. Mitähän tää nyt olis sitten? Kettu on siis kulkenut nälissään raukka viime yönä. Nolottanut tästä. Siihen on tullut pikku tippa, se on jättänyt jäljen siihen, että tää on hänen aloittaa ja sitten on käyty vähän tonnempana ja sitten on lähdetty ruokaa etsimään tuolta noista ruovikoista. Toivottavasti sieltä löytyy jotain myyrää syötäväksi. Lisää ilmestyy. Tässä on vähän lisääkin jälkiä. Tossa näkyy hyvin toi tassun jälki. Tommonen soikee. Koiralla on enempi niinku pyöree. Pyöree toi jälki. Ketulla se on soikee ja sit ne menee ne antorat silleen vähän eri lailla kuin koiralla. Ketun tästä jutun. Juossa tässä viime yönä etsimässä kaiken näköistä. Tarvii syödä aika tiheeseen, kun tämmönen pakkanen. Telkkiä on tullut, tää on tommonen parvi. Aika vuolas virta. Kaksi senttiä kuusi. Yes. Sininen, valkoinen ja musta ensin lipupäri. Tää näyttää ihan siitä, että tästä tonne on jätetty vähän jälkeä ja sitten tästä on liuuttu. Nyt on laskettu liukumäkeen suoraan veteen päällä sinne hyhyiseen Narvajokeen. Tästä välistä on mistä se on? Missä se on se saapunut? Tästä tuolla. Mä tämän rannan puolelle, niin nää tulee tästä puskien välistä. Se onks tullut? Tuolta on tullut pieni majava vai tavallisen kokoinen saukko? Tuolla on tuommoinen kolo. Kyllä tää täytyy olla majava. Tuossa kauhean vanha.